Ui suotana! Vittu jäi reloadi kesken. Vai vittu kun on helat vähin, ei helkkari. Ai saatan, meillä on minuutti aikaa. Oi vittu. Mä menen. Paitsi jos mä feilaan sen, niin siellä jää. Ok. Ei viittänyt puhua. Eikä hätty meitä. Ai vittu. Tää helvettiä kun mä en näe mitään kun on vittu flashas. Oi vittu mä oon heikoilla, mä oikeesti... Mitä? Mä kaadun yhtäkkiä selältä. Mitä vittua? Sillä mä niinku itsestään, yhtäkkiä tää ottaa ton mun lanan pois kädestä. Ottaa ton normiaseen, tai tän mainaseen käteen. Ja sit se kaatuu selälle. Okei. Ei ole AK-liisa. Seppo perhaana. Ja me saatiin nyt se pommi purettua, se on hyvä uutinen. Mitä? Se otti me sen mun lanan kokonaan pois. Mulla tuli takas haulikko. Joo, se näköjään pukas. No, mä löysin BK:n. Oi vittu! Ui! Mä löysin 2 metriä taaksepäin. Mitä vittua tätä vaivaa? Ok, huonot näyttämään. Tikkuun 2 kertaa. Vittu jos mulla on takas joku nuukas. We have to keep moving. Snake 66, this is Viper. We have a positive ID on Abdul Rahman. Rahman is on Abdul Rahman. Rahman is on site. How copy? How copy? Solid copy. Rahman is on site. 6-6, moving out. Okei. Miksi tässä kestää näin kauan? Mä en aikaisemminkaan tykännyt tässä kestää niin vitun kauan. Koska meidän pitäis kävellä niin silleen hitaasti ja tyylikkäin. No tämäkin ovi meni kiinni. Hitaasti ja tyylikkäästi. Tuolla yläkerrassa vissiin joku ampuu. Kiittää vähän ampuu seinän läpi. No mä kattelin kans, että toi... Mä tapoin tuossa yhä. Niin mä katsoin, että miksi se ampuu seinää. Se on vissiin ampuu sua seinän läpi. No mitä helvettiä, nää on oikeesti jotain ihan häkkärejä. Ui! Tuolla on vielä yksi jätkä. Tuo yksi jätkä kattoo meitä vaan tolleen. Kato se lagaa! Mitä? Ei! Se puukotti mua! Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Kuvasin. Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Vittu mä säikään, niin mä voin. Kato se lagaa, sit se yhtäkään puukottaa mua kaulaa. Ota hetki, älä mene vielä. Ei vittu. Ai, siis ei sitä. Väkäriis, se matala. Hississä on kuollut ihminen. Ujuma. Ui, vittu ja vittu, mistä se on? Ai, toinen puoli yläkerta. Ai vittu. Mission failed. Voi saatana. Varmasti tuli vielä puukottaa sua. Tuliko se puukottaa sua kun sä olit maas? Tuliko se puukottaa sua kun sä olit maas? No, mä tiedän, se halus. Se vaan vähän halus. Halus Vähän puukottaa halus.
Cops are here. Kato tuota tulisadetta tuolta. Loltas. Mennään rynnäkköjoukkueen taakse. Ollaan niiden mukana. Oh my god. Okei. Ne kaikki kuoli. No kaikki rynnäkköjoukot kuoli. Näillä on B90, pitäisikö ottaa? Tää vähän pukittaa tää vekki. Tää on vähän tämmönen rimpula. Varmaan heti granaatissa. Mä heitin jo. Mä heitin granaatissa. Mitä helvettiä? Vittu ne on muuten hyvä puukkorefleksi, ne niinku puukottaa niinku ihan instant. Arro, tuolla on vielä yksi. Ammun päähän. Don't sweat it, buddy. I'm gonna get you out of here. On sillä samalla. Hei, kato! All right, buddy, you're good. Kato kuka se siellä? Kuka se siellä? Hei, mä haluan olla puukotettava tällä kertaa. Onks kuva? Kuvaa koko ajan. Niin kuvaaksi. Oi, mitä helvettiä? Mitä helvettiä? Mikä vitu Commando Pro tuolla oli? Mitä helvettiä? Sä saat jätkä ihan sekaisin. Kunnon tästä niinku. Mitä helvettiä? Siis se oli niinku tässä ja se puukotti sut täältä. Niin. Minun saa. Tätä on valtava peli. Ei noin kauas ympyrää. Mä en enää mun fire ratea tai range ei enää riitä. Nouse! Ei vittu. Mitä? Nouse! Jumalauta. Hei, vittu jätkää. Käänny. Joo, hyvä. Sain tapettua targetit. Eetu, sä oot S-lentäjä. Ei tässä. Ei mennyt edes vielä moottorin vastaan. Ei vielä levinnyt. Kuka meitä ampuu? Mikä nuo on? Mitkä on missä? Mikä noin musta tippuu mökkäneet? Missä? Siis oliko ne sotilaat, jotka tippuu taivaalta? Mitä? Helvettiä! Mä sain kuvattua yhden tippuvan sotilaan. Mitä helvettiä? Tätä on hieno peli. Siis ne oli tippuvia sotilaita. Siis en minä tiedä mitä ne mustat jotka ampuu. Siis ne oli ilmassa lentäviä sotilaita. Minä tiedä. Ei tässä kentässä ole näin. Mitä? Sitten ne yhtäkkiä vaan tippuu. Tätä on kyllä hieno tää Battlefield. Tätä on rauhanpeli. Ei kodissa on mitään lentäviä sotilaita, jotka yhtäkkiä tippuu maan päällä. Niin. Tääkin aidompi peli. Tääkin puolet aidompi peli. Kato, toi yksi jätkä taas lentää. Blef! Ei vittu, mä kuvaan koko ajan. Tätä on hieno peli. Nyt on hyvä kulma. Taas joku ukkeli lentää.